Mikäli kuulostan väsyneeltä ja tuhnuiselta tai näytänkin siltä, niin sitä minä olen. Joten tämä päivän video pysyy chillinä ja teemmekin toisen Mandela-efekti-testiin. Tunnistanko, mikä versio on oikea ja mikä väärä? Sä voit tehdä tänne samaan aikaan kuin minä ja kommentoi alas sun tulokset. Pitämättä puheita, me aloitetaan. Okei, eli ihan ensimmäisenä, onko mikkihiirellä oikeasti siis haalareissa henkselit vai ei? Mulla on aika varma, että sillä ei ole koskaan ollut henkseleitä sen pöksyissä. Ja minä olin oikeassa. Mikä näistä on sellainen asia, jota Gaston ei laula sen laulussa? Pausettakaa, jos kiinnostaa, mutta minä luin täältä ja luulen, että... Airshoppen lehti. Mä lähden Kreikassa käymään ensi viikolla, niin... Mä nyt vaan otan tästä ensimmäisen. Mä myönnän, tää oli täysin tuuri. Okei. Okay. Hei, tämähän on huijausta. Tässä on Disney Pizzeria. Noniin, Up-elokuva. Kumpi näistä on oikea titteli? Eli onko se Up huutomerkillä vai Up? Pelkkä Up. Hei, me nyt mennään sillä, mitä ensimmäisenä tulee mieleen. Noniin, ei ollut huutomerkki. Toi näyttikin vähän hassulta. Onko Helena Keiju mukana tässä klassisessa Disney-introssa tässä? Näin. Ei se kyllä niinku tolla tavalla ole, mitä tossa näkyy, eli ei. Vai onko tää Mandela-efekti? Ehkä se ei koskaan ollutkaan. Ehkä se on ylipäätänsä sitä. Mitä? Kumpi näistä on oikea elokuvan nimi? Snow White and the Seven Dwarfs vai Snow White and the Seven Dwarfs? Mä sanoisin, että se on tuo ensimmäinen kuitenkin. Se kuulostaa vaan paremmalta. Okei, kumpi näistä on oikea Cruella de Vil? Meidän dalmatialaismurhaaja. Tää on aika ovela, mut mä tiedän, että sillä ei ole noita pilkkuja tuossa sen takissa. Kyllä, muistin oikein. No niin, kumpi näistä on oikea lyriikka Aladdin kappaleeseen A Whole New World? Oh my god, mikä kohta tää on? La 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 la. Every turn of surprise, every moment read your letter. Huh? Siis pakkohan se olla toi ensimmäinen. Tuohan vaan uhkaavan kuulonen, jos se on toi alempi. Ehkä se meinaakin vaan sitä, että kaikki on niin rakkaudenpunaista. Hei, tämähän on tyhmä! Onko Tuhkimon lasikenkä sininen vai hopea? Tää on typerä, ja minkä takia? Tässä on teille todistus. Nämä molemmat tässä on oikeat vain sen takia. Tuhkimon mekko, kuten myös kengät, on muuttunut vuosien aikana vaan sen takia, koska se on vaihdettu remasteroitu VHS-kasetilta Blu-raylle. Joten silloin nämä värit muuttui. Ja kumpaahan tässä tarkoitetaan? Mä nyt sanon... sininen. Se näytti paremmalta. Kuinka monta kertaa Ariel laulaapi kappaleessa Part of Your World? Oh my god, 2 tai 3? Mä haluan sanoa... se on niin 2, mutta mä vastaan 3. Täh? Mulla on niin huijattu olo. Okei, ja sit on ihme perheestä. Kumpi näistä on Iluun oikea maski? Mä yritän saada selvää, mikä näissä on siis ero. Vaihtoehtona on black ja blue, mutta on kyllä niin pienoinen ero, että alun perin musta. Ainakin 2 noista oli biisien sanoihin liittyen. I'll take that. En olisi tiennyt niitä varmaan muutenkaan. Ja kiitoksia kun katsoitte. Me nähdään ensi viikolla aika mielenkiintoisen videon parissa. Eli olepas kuulolla ensi viikon loppuna. Me nähdään silloin. Eli moikka moi.